Tervetuloa kuulemaan Vanha-Espoon suunnittelualueen tulevaisuuden näkymiä asemakaavoituksessa. Mä oon Outi Reitmaa, aluearkkitehti, ja tämä sama esitys on pidetty Keski-Espoon alueellisessa asukastilaisuudessa 15. marraskuuta. Vanha-Espoon suunnittelualue meillä kaupunkisuunnittelukeskuksessa ulottuu Kuurinniitystä ja kaupungin kalliosta aina tuonne Siikajärvelle ja Vanhan-Uuksion saakka. Meidän kaupunkisuunnittelukeskuksen suunnittelualue on hitusen suppeampi alue kuin yleinen määritelmä Vanha-Espoon suuralueesta, eli palveluissa Vanha-Espoon suuralue on pikkasen laajempi. Meitä on iso joukko kaupunkisuunnittelijoita työskentelemässä täällä Vanha-Espoon suunnittelualueella asemakaavoituksen, maankäytön lupien, liikennesuunnittelun ja yleiskaavoituksen parissa. Espoon keskus on yksi 5 Espoon kaupunkikeskuksista. Se on ollut, on ja tulee olemaan Espoon hallinnollinen keskus. Kaupunkikeskustoista tätä voidaan pitää eräänlaisena läntisenä porttina pääkaupunkiseudulle ja etenkin raideliikenteessä sitten, kun Turun tunnin junahanke toteutuu. Ja laajemminhan alue on eri liikenneväylien varrella Turun väylä, Kehä 3 ja Rantarata. Espoon keskuksen ja ympäristön keskeisiä nykyhetken ja tulevaisuuden hankkeita on Lommila, jonka asemakaava on lainvoimainen, mutta odottaa vielä toteutumista. Ikealla noutovarasto on rakentumassa entiselle Vehon tontille. HUS on aloittanut Jorvin sairaalan laajennushankkeen ja sillä on meidän alueelle merkitystä muun muassa työpaikkojen tuojana sekä tietenkin sitten sairaalapalvelujen parantumisena. Asemakaavahankkeista Aseman seudulla entisen virastokeskuksen kehittäminen ja espoolaisten talon hanke sekä sitten Espoon torin laajennus, niin nämä parantaa meidän alueen palveluita ja lisäävät asumista. Länsi-Suviniityn asuinkerrostaloalue rakentuu vähitellen laadukkaaksi palvelujen kyljessä olevaksi alueeksi. Ja sitten raidehankkeet, kaupunkirata ja Turun tunnin junahanke tulee parantamaan Espoon keskuksen yhteyksiä tulevaisuudessa. Espoon keskus kehittyy nyt ja tulevaisuudessa ja meillä kaavoituksessa halutaan nostaa alueen laatutasoa ja kehittää sitä tulevaisuudessa muun muassa seuraavin periaattein. Kehitetään monipuolisena kaupunkikeskuksena. Suunnittelussa painotetaan aseman seudun ympäristön kehittymistä, edistetään asuinrakentamista palvelujen ja joukkoliikenteen lähelle, suunnitellaan ja tehdään viihtyisää ja laadukasta lähiympäristöä. Halutaan, että alueen kaupunkikuvallisesti tunnistettava identiteetti tukeutuu alueen kulttuurihistoriaan ja että sitten kaupunkirakenne yhdistyy luontevasti Espoon jokilaakson viheralueisiin ja Espoon keskuspuistoon. Vanha-Espoon suunnittelualueellahan on ollut jo pitkään vireillä Espoon pohjois- ja keskiosien yleiskaava, eli tuttavallisemmin POKE. Yleiskaava hyväksyttiin osittain valtuustossa. Siitä putosi osia pois meidän alueelta ja nyt me odotellaan sitten yleiskaavavalituksesta päätöstä, eli siitä valtuuston päätöksestä niin tehtiin valituksia ja odotellaan, että päätökset tulee ja katsotaan lainvoimastuuko yleiskaava sitten sen myötä. Ja tämä yleiskaavatilanne on väistämättä vaikuttanut meidän alueella sitten asemakaavoitukseen ja muihinkin suunnitelmiin ja myös maankäytön luvituksiin. Ja meillä toiveena on, että vähitellen päästäisiin edistämään pitkään vireillä ollutta Nupurinkallion asemakaavaa, jonka lähtökohdista jo ehdittiinkin osallistamaan asukkaita parisen vuotta sitten. Forsbackan maankäytön tarkastelu on odottanut meillä Tollinmäen osuuden tarkastelua, jota nyt tehdään sitten Espoon yleiskaava 2060 puitteissa. Eli uusi yleiskaavatyö, koko Espoon kattava yleiskaavatyö on käynnissä.
Sitten lisäksi Espoon keskus lähialueineen, kun pudotettiin pois päätöksenteossa tästä hyväksytystä yleiskaavasta, niin meillä sitten Pappilanmäen ja Savikujan asemakaavoitukset keskeytettiin ja Sokinsuonkuja Suvelassa odottaa sitten uutta yleiskaavaa. Ja vielä uudestaan nostoina tässä Espoon kaupunkirata, joka tuo tiheämmän lähijunaliikenteen Leppävaara ja Kauklahden välille ja valmista sen osalta pitäisi olla sitten vuonna 2028. Espoo-Salorata, ESA-rata, on osa Turun tunnin junahanketta ja ratasuunnitelman laadinta on sitten hankkeen toimesta käynnissä. Ja tämän Espoo-Salo-oikoradan myötä on odotettavissa lähijunaliikennettä uudelle välille Espoon keskuksesta Histaan. Sitten joskus, kun Histaakin ollaan päästy asemakaavoittamaan. Asemakaavaprosessista muutama sananen, eli asemakaavallahan ohjataan alueen maankäyttöä ja tulevaa rakentamista. Kaavan laatiminen on monivaiheinen prosessi, jossa suunnittelu tarkentuu askel askeleelta. Ja asukkailla ja muilla osallisilla on mahdollisuus osallistua ja vaikuttaa eri vaiheissa. Osallistumisen arviointisuunnitelma valmisteluaineistoineen ja kaavaehdotus asetetaan virallisesti nähtäville. Ja näistä nähtävillä olevista aineistoista voi sitten jättää osallistumisen arviointisuunnitelmasta mielipiteen ja kaavaehdotuksesta muistutuksen. Usein meillä on nähtävillä olon aikana asukastilaisuus, jolloin tavataan asukkaita. Mutta kannattaa muistaa, että kaavavalmistelijoita voi lähestyä milloin vain kaavaprosessin aikana, ja sähköposti on erinomaisen hyvä tapa tavoittaa meitä. Asemakaavoitus on erilaisten tavoitteiden ja näkökulmien yhteensovittamista, jonka keskiössä sitten meidän kaavavalmistelijat tasapainoilee. Valmis asemakaava on aina kompromissi. Asemakaavaprosessin aikana laadittavista selvityksistä, osallisten kuulemisesta, viranomaisten kanssa käytävistä neuvotteluista ja muun muassa näistä niin saadaan alueen suunnitteluun lähtötietoja ja reunaehtoja. Ja sitten kaiken tämän pohjalta arvioidaan asemakaavan vaikutuksia. Asemakaavoituksessa me huomioidaan luonto-, maisema- ja kulttuurihistoriallisia arvoja, sovitetaan yhteen kaupunkirakennetta ja kaupunkikuvaa sekä liikenteellisiä ratkaisuja, palveluita tutkaillaan, asumista, erilaisia asioita ja sitten näiden kaikkien eri osa-alueiden keskinäisiä suhteita ja painoarvoa arvioidaan asemakaavoituksen aikana. Ja lopputulos tosiaan on kompromissi. Sitten vielä jonkun verran Vanha-Espoon asemakaavoja. Eli meidän alueella kaavoituksen painopiste tällä hetkellä keskittyy Espoon keskukseen ja sen ympäristöön. Ja muun muassa Tapiolan alueeseen verrattuna meillä on varsin maltillinen määrä kaavoja valmistelussa. Kaavoja monessa eri vaiheessa, eli ihan tuolta niin kuin aloitusvaiheesta, osallistumisen arviointisuunnitelman valmistelusta, ehdotusvaiheeseen ja sitten osa on edennyt jo hyväksymiskäsittelystä sopimusneuvotteluihin. Kaavavalituskin on MS-Suon tuulivoimalasta vielä meneillään ja sitten on myös joukko kaavoja, jotka on pysähdyksissä ja odottaa etenemistä. Aseman seudulla meillä on tämmöinen tiivis paketti asemakaavoja työn alla ja seuraavaksi esittelen hitusen tarkemmin niistä muutaman. Iltaveljenmäki on tässä vähän tarkemmassa esittelyssä. Eli meillä on siellä osallistumis- ja arviointisuunnitelma valmistelussa. Siinä kaavassa tarkoitus on parantaa olemassa olevan päiväkotitontin toteuttamisedellytyksiä ja tuoda jonkin verran uutta asuinrakentamista, erityisesti Sunantien varteen. Aikatauluarvio tuosta on, että ehdotus saataisiin nähtäville alkuvuodesta 2024. Espoon tori Espoon keskuksessa. Meillä on siitä kaavaehdotus valmistelussa. Siinä tarkoitus on mahdollistaa Espoon torin kauppakeskuksen laajeneminen niin, että sinne voidaan toteuttaa hypermarket. Lisäksi sinne tuodaan uutta asuinrakentamista. Joukkoliikenneterminaali radan ja Espoon torin väliin kehittyy.
kävelyn ja pyöräilyn yhteyksiä huomioidaan ja sitten myös liityntäpysäköintiä pyörien ja autojen osalta niin ratkotaan. Tälle kaavalle aikatauluarvio on se, että ehdotus olisi tulossa uudelleen nähtäville alkuvuodesta 2024. Kaupungin kalliorinne Espoon väylän länsipuolella, aivan Espoon keskuksen tuntumassa myöskin. Siitä meillä oli osallistumis- ja arviointisuunnitelma nähtävillä kesällä 2023 ja tällä hetkellä ehdotus on valmistelussa. Tuonne alueelle suunnitellaan kerrostaloja ja jonkin verran pientaloja. Sitten tämän kaavan yhteydessä ratkotaan myös maakunnallista ekologista yhteyttä tuon rantaradan yli kaavoittamalla iso osa alueesta viheralueeksi. Ja alueellahan sijaitsee tämmöinen lämpökeskus ja sen toiminta tulee jatkumaan nykyisellään, eli sen toimintaedellytykset turvataan tällä asemakaavalla. Ja aikatauluarvio tälle kaavalle on, että kaavaehdotus saataisiin nähtäville vuoden 2024 aikana. Sitten on vielä yksi nosto Kehä kolmosen pohjoispuolelta, eli Nupurin kallio. Ja Nupurin kallion kaava on meillä odottanut ja odottaa edelleen Espoon pohjois- ja keskiosien yleiskaavan lainvoimaistumista. Kaavan lähtökohdistahan pidettiin asukastyöpajat syksyllä 2021 ja kunhan saadaan tuo yleiskaava lainvoimaiseksi, niin sitten lähdetään edistämään tätä kaavaa. Eli kyseessä on pientaloalueen täydennysrakentaminen ja jossain määrin paikallisia palveluita. Aikataulu tälle on se, että ensi vuonna saataisiin osallistumis- ja arviointisuunnitelma nähtä. Sitten ehkä kaikkein ajankohtaisimmat kaavat, eli tällä hetkellä meillä on osallistumis- ja arviointisuunnitelmat nähtävillä. Nämä on nähtävillä joulukuun 13. päivään asti, eli meillä on kaavat Virastopiha ja Ehtoopolku. Virastopihan kaava perustuu Espoolaisten talon arkkitehtuurikilpailuun, joka käytiin viime vuonna ja se ratkesi tuossa keväällä 2023. Se oli kutsukilpailu ja 4 toimistoa valittiin tähän kutsukilpailuun ja heiltä saatiin sitten jokaiselta oma ehdotus. Näistä 4 ehdotuksesta kilpailun voittajaksi valittiin ehdotuskohtaamisia, jonka tekijöiksi sitten paljastui tanskalainen toimisto Kobe ja suomalainen toimisto Lundén, näiden toimistojen tämmöinen yhteenliittymä. Ja silloin kilpailun aikanahan nämä eri ehdotukset oli tuolla kaupungin nettisivuilla nähtävillä ja myös yleisö sai sieltä kommentoida ehdotuksia ja tämä kohtaamisia osoittautui sitten myös yleisön suosikiksi. No nyt tosiaan tähän espoolaisten taloon ja sen ympäristöön liittyen meillä on Virastopihan asemakaavan muutos käynnistetty ja tämä käsittää Virastopihan tämmöisen korttelikokonaisuuden eli espoolaisten talo, jossa on kaupungin hallinnon ja palvelun tiloja, sitten asuinkortteleita tähän ympärille, pysäköintilaitos, liikepalvelu- ja työtiloja myöskin. Alueella kehitetään julkisia tiloja, kävely- ja pyöräilyreittejä ja vahvistetaan Espoon tuomiokirkolle suuntautuvaa yhteyttä ja näkymäakselia ja sitten suunnitellaan uusi siltayhteys asemalle. Tällä hetkellähän sieltä on se entinen siltayhteys purettu, kun virastokeskuksenkin toimistorakennuksia purettiin. Ja tosiaan meillä on osallistumis- ja arviointisuunnitelma nähtävillä 13. marraskuuta alkaen 13. joulukuuta asti. Ja siitä aineistosta voi jättää mielipiteen ja siitä ohjeet löytyy kaavan hankesivulta. Mutta tähän kaavaan liittyen me järjestetään myös kaavakävely torstaina 29. marraskuuta 5:30 illalla. Ja silloin tapaaminen on Virastopiha 2 edustalla ja tässä kuvassa kartalla on esitetty tapaamispaikka. Kaikki tervetuloa kaavakävelylle kuulemaan suunnitelmista ja keskustelemaan. Sitten on vielä tämmöinen pikkuinen kaava nähtävillä Ehtoopolku, josta osallistumis- ja arviointisuunnitelma on Virastopihan kanssa yhtä aikaa nähtävillä, eli tuonne 13. joulukuuta asti. Tämä on tämmöinen Miilukorpi 2 asemakaavasta kumoutunut alue Metsälammen rannassa, eli ollaan Kehä kolmosen pohjoispuolella.
Ja se asema kaavoitetaan pääasiassa suojelualueeksi ja sitten kaavassa on lisäksi mukana viereinen asuinkortteli. Ja tästä voi mielipiteen jättää joulukuun 13. päivään mennessä. Mut minun puolestani kiitos, kun jaksoitte kuunnella esityksen, ja jos kaavoitus herättää kysymyksiä, niin yhteyttä vain sitten meidän alueen suunnittelijoihin. Kiitos.